Taipuuko poju mihinkään? Se on jännä, kun se joskus tuntuu, että siihen sai niinku sen tatsin, että saataisiin taipumaan siihen toiseen henkilöön. Joo, joo. Ja se hyvin rauhallisen näköistä on tuolla. Ei. Kyllä sä Pia tästäkin voit tulla, kun sillä on hokit. No joo. Ja sitten seuraava kerta. Hyvä. Siinä on sekin. Eli mä kato kulkoo näin, että koska se tauko pidetään. Niin se on kas saanut vissiin, kun on vaihdettu ratsastaja, niin sillä on aina ollut jotakin. Hyvin se on pitänyt luonteessa silti. No ei se kyllä... Se joo. On moksiskaalu monesta omistajasta. Niin siinä mielessä ajattelin, että se voisi olla hyvinkin niin kuin... On se tietysti hyvä, että on päättäväinen loppuun. Niin. Äkkiä ne oppinut elokas sitä, että niinku saa tehdä. Joo, joo. No nyt se katsoo arjokkaan, että onko se koko ajan juu silmällä, vilit kuuluu. Niin jos maailman eväät on. Porkkanaa vähän. Jaha, kissakin menee katsomaan mikä yksi lähtee. Joo. Malttoo pidättää kumminkin. Täällä on vähän piskuttelua. Joo, aivan niin kosteeksi suoraan. Kun tähän kameran linssiin tulee piskuja. Joo, mä äsken tuossa kun tuulen mukana tuli aivan niin tuosta kostia.